Nyt on toi 29. päivä toista, eli karkauspäivä. Torstaipäivä, ja nyt tässä taas tehdään vähän näitä pihahommia. Katsotaan, kuinka lähtöä käytiin. Nyt se lähti aivan hyvin. Pitää vähän aurailla lunta. En nyt pitää vaihtaa tämä juttu pois. Siihen pitää jättää suunsa kinosti. Sitten pitää laittaa lumikaula paikallensa. Nyt se on. Nyt mä silloin viime viikolla hain sitä haketta tuolta. Ja nyt pitäisi sitä hakekuormaa purkia tuonne hakevarastoon ja pitäisi saada tuo tuulikärry tuolta. Niin. Varosta. Se on tuolla sitten jo aurattu koko talvena. Elikkä sellainen homma. Ja se on aika kapia siltä, kuinka hän on osuksi.
Se on nyt sitten eri asia, kun tuon oven saat vasta auki. Voikin olla vähän tuota ongelmaa saada se ovi auki. Mennäänpä vähän katsomaan, mitä sieltä kuuluu. Joo. Ei tämä ihan paha jo. Kappas vai. Saatiin tämä ovi auki. Tästä pitää vetää ja tuosta pitää vetää. Saatiin ovi auki. Aika helposti. Vielä tuosta pitää vähän aukaista. Täällä on lume kyllä sulannut aika vauhdille. Että...
tähän tuon saa ja sitten otetaan nämä pari pyörävanteet pois. Täältä. Hyvä tässä tuolta. Ennättiin mennä ojaahan. Juu, eli tuohon nyt pitäisi sitten ottaa nuo pois. No niin, nyt katsotaan, olisiko täällä viilteevän satsis. Täällähän oli 24, oli pieni. Kolme vartin satsi. Tämmönen vähän huono asennus. Joo, lähtisikö tuo? Onko tuo 24? Olihan se. Joo. Lähti se. Sitten tämä. Se saa siitä helposti irti ja meinaan vielä nämä maalat patsiin. Elikkä nyt sitten pitää ottaa vielä nämä ketjut. Yes.
saa pikkumassikka paripyörät ensi keväksi. Tämä on kyllä hyvä sarja ollut. Pitkät hylsyt niin. Niin, vierähän maalattavaksi nämä. Anteet. Hyvä viedä tuonne maalattavaksi nyt, kun ei ole vielä kevätkin. Saa laittaa ne renkaat taas takaisin siihen samalle vanteen. No nyt todennäköisesti viimeisen kerran sitten laittaa siihen. No niin, nyt sitten tämä mettäkärry on tullut sieltä remontista. Ja tämä on saanut uuden tämän silmukan, tämä sylinteri. Ja tuo aksila on tarkoitus, että se ei pyöri, vaan se antaa telistä. Periksi, niin se on jo hitsattu kiinni. Se liikkuu oikeasta paikasta. Ja sitten tämä uuden korvan. Mä sitä vähän maalasinkin. Tätä mettäkärryä on paljon siinä maalattu ja muuta vastaavaa, niin se on vähän parempi. Sellainen juttu, että nyt pitäisi ottaa
laittaa tämä mettäkärry pois tästä perästä. Pitäisi huomenna ruveta sitä haketta suunnittelemaan sinne. Pitäisi ottaa tämä pois tästä. Joo, pitää mennä ottamaan se tuolta toi. Pois. Täältä tämä remmi. Oikeastaan se voisikin ottaa tästä nyt tuonne. Tuosta lähti toi ja tuolta lähti tuo. Tuo liitetään nyt yhteen. No. Ja sitten täältä. Sitten tuota. Tuosta toi ja tuosta toi. Noin. No niin, löytyyhän tuota tämä tuota. Löytyy tämä kummireksukin täältä, tämän Volvon varapyörän kiinnityskummi. Se on ollut siinä kommas kauan. Nyt sitten pitää ottaa täältä tämä ruuvi auki. Nyt pitää nostaa se venttiilipöytä pois. Tähän kun nousee seisomaan tähän vetovarsien päälle ja sitten ottaa tästä tämä. Ei oo mahdoton juttu. Sitten tässä on tämä ripa.
siitä sen pudottaa tuonne alla. Pitää nostaa se venttiilipöytä pois. Tähän kun nousee seisomaan tähän vetovarsien päälle ja sitten ottaa tästä tämä. Ei ole mahdoton juttu. Sitten tässä on tämä ripa. Siitä sen pudottaa tuonne alla. Joo, nyt pitää laittaa se käymään. Joo, nyt voi taas pistää tähän vähän tätä suojapussia, että aivan kaikki vesi saada tuonne venttiilin karolle. Karahan. Tuolla. Vähän niin kuin letku vuotaa. Enpä tiedä, onko tästä mitään hyötyä. Sinnepäin ne laitetaan. Joo. Polttopuukasa on pikkuisen kasvanut. Siinä on kuivia kuusia. Kasa tullut lisää. Yeah. Ja sitten mulla on tuolla yksi naapuri. Sillä oli työn puutetta, niin se tarjoutuu hakkaamaan tuolta noita pellon reunoja, niin sieltä tuloa lisää puuta. Ja eiköhän tämä tästä taas lisää. Tässä olisi meidän likan avensis. Vähän helmat ottanut nokkiinsa, niin pistetään sitä nyt pikaisesti vähän kiinni. Tuo 4,5 millin. Oh. Edes vähän kiinni, niin se on ottanut ihan kuin lume. Pitäisiköhän tätä vähän joskus voidella, tätä istukkaa. Jos se vaan laittaa tuosta kiinni vähän, niin... Ei kyllä pitää olla nopeammalla. No. Noin, ja sitten siihen laitetaan. Tämä on tällainen pikkuisen pitee. Ruuvi. Pikkuisen pitää ruuvi ja siihen pitää laittaa nyt sitten. Rikkapäähän.
Näin. Noin, ja sitten tuota toinen prikka. Sellainen pikainen korjaus. Saa kaista tuonne mistä. Eipä se ollutkaan niin helppo. Mä ajattelin. Mä ajattelin, että sen saa tuosta nuo vain pistettä. Ei voi saa kättä. On vähän terävät kulmat. Mä vain niin kuin ajattelin, että tästä laitetaan. En saa tuonne tuota niin. Mutteria tuonne ja ruuvia, niin koitetaanpa laittaa nyt sitten top-niitillä. Yksinkertaisesti. Menisikö tuo? Tuosta reiästä. Jos laittaisi vain pop-niitillä tuosta. No. Ei siihen nyt oikein. Aha. Kokeillaanpas. Sitten laitetaan tuosta. Vasta no. Sitten toinen niitti. No. Sitten vielä kolmas niitti tuosta. Joo, voi kun tuli kaunis. Se on nyt parempi kuin ennen. Tää lykätä tätä lunta vielä tästä vähän pois. Pitää se tuulikäynti saada tähän. Thank you.
Niin, nyt saa jäädä tämä tähän. Kun tuo ovi auki. Huomenna kovin pitää jatkaa. Jos ei sitten oikein saada. Elikkä tuosta reiästä pitäisi osoittaa tuulikärryn putki sisälle ja sinne pitää puhaltaa hakkeet, mitä on tuolla kärryssä. Tämä päivä rupeaa homma olemaan selvä.